kokemus, tulee lihaa ja tuli kaupat himaa ja hemmetin kuuma. Joo. Ulkona vissiin kuumempi kuin sisällä, niin sit jumppaa. Jumppana toimii Kultakaterinan Premium pahtoaste 3. Joo. Joo, tuli käyttöä kaupoilla ja tankilla ja sitten kävi yhtä autohuoltoa kattoo ja olivat vieläkin lomalla. Sitten siinä on yksi sitruunatuorijuusto viinirihassetta. Joo, sain ton auton takahelman maalattua tossa lauantaina ja mitä siinä meni. Vähän yli 2 tuntia teippauksineen ja ihan ok näköinen tuli. Joo, sit kattelen Prisma kauppakassia ja kotimaista täysmaitoa, Arla kevyt maitoa, sit pari rahkaa, perinpakari, kauraleipää, aktiivi mansikka jogurttia, pikari jogurttia, sit kirjolohi keittoa, kotimaista kirjolohi kiusaus, haukoon kanaviilokkiä, sit testin kiinni, hätälän kalakasvispiffiä, sit vähän perhesalaattia, uutta pottuu, pari känttöpizzaa ja sitten testinkin tuommoinen fisu-senttipizza. Sitten kermajuustoa, mätitahnaa, kurkkuu, tomaattia, omenaa, tortpepperiä, erinäköistä juomaa. Ja tämmöisen sakille mennään tää viikko. Ja tää kassi oli 52 €. Ja joo. Tulee aika monen härdelle tuo, kun uutta asfalttia tulos, niin jäi jumiin tonne jonoon. Joo. Sitten herkkupuoli ja mustikkajukurutti pitkoon, sitten TVMX Helmaane ja Minille pari kurmea herkkuu. Ja. Joo. Sitten tuli tuolla Minnille ostettua Fiskassin kanasterili kuiva muonaa ja sitten lähti matkaan vielä 3 tuommoista halpiskahvikuppia, niin 3 kuppia oli jotain 2,70 €. Nyt on sitten nuo kahvikupit päivitetty ja joo, sit otettiin käyttöön tommonen tornituuletin ja nappulat on tossa päällä ja ihan pilipaljon, että kun vähän tökkäsee, niin heiluu oikein kunnolla, että nyt vähän jää saa tossa, mutta. Onhan tuo nyt tehokkaampi toi vesijäähdyttö. Joo. Eka siinä muuta kummempaa, niin oikein hyvää viikkoa taas kaikille ja tsemmoro.